Katke! Hyvä! Hyvä! Sulla se on aina yhtä helpon näköistä. Sä teet meille sopivia ratoja. Ei ollut helpon näköistä tuolla viereisellä. Jaa. Teekö mä liian helppoja? Mä yritän aina, että ne olisi jollain tavalla sellaisia sujuvia. Kyllä, ja se on. Siitä on. Tuonne ei ollut sujuvia. Ei ollut sujuvia. Täällä oli tosi sujuvia. Tuolla oli hirveästi takana vielä kaaksinvientejä ja välistevettejä. Ja terästä ehkä ei suoraan. Mutta tuossa keppien jälkeen niin mun kannattaa varmaan tehdä sama kuin minkä Kari teki. Elikkä Valssata. Niin. Ei oo, mut ei se. Tuo meni ihan hyvin toi perro vedolla. Kyllä se on tavallaan. Ei siinä nyt suurta niinku eroa välttämättä oo. Kummatkin saa niinku, jos tekee jo hyvin niin ihan jees. Ehkä se valssi pääsee vähän enemmän työtä. Kyllä mäkin siihen valssi varmaan tekis. Se on jotenkin mukavampaa. Onko sitä voisi ihan runtata enemmän semmoista vedättää. Eihän siinä taas ohjauksia, että siinä ei paljon semmoista mitään ylimääräistä ole. Mä en tiedä kerkeisikö tekee sen persiatyön siinä. Mun mielestä se nopettaa hiukan. Kerkeis Niin. tekemään. Noi on vähän tommosia niinku. Ja sitten tuon muurin jälkeen varmaan se valssi olisi varmempi. Sitten se menisi sinne tuolla muurilla. Niin, ei se nyt huonosti. Paljon lunta. No eihän se mene. Milloin? Tuli ohi se kutkisti. Niin tulikin jo, aivan. Se oli täältä puolelta. Niin. Niin tulikin. Liian voimakkaasti.